siihen, jonka Putkonen katkaisee. Putkonen appu ja Putkonen appu Intakkola avaus maalin. Näin ottelu on 1-0 ja kaikki lähti tuosta hyvästä karvaus pelaamisesta jälleen. Ja Niko Putkonen katkaisi tuonne Jokipoikien avaussyötön. Otti pari potkua, ampui ranteella tuonne Niemen maalin alanurkkaan. Näin kotijoukkue siirtyy, kun 56 sekuntia tätä toista erää pelattu 1-0 johtoon. Joo, Putkonen luki hyvin tuon Jokipoikien avauksen ja pääsi siitä maalin. Hieno maali. Kiekolla pelasin tuohon maalin eteen ja pistääkö sieltä maalin? Ei, tällä maali! Kyllä! Jussi Viitaselta erittäin voimakasta ja aggressiivista karvaamista. Saa kiekon tuolla Jokipoikien maalin takana. Nousee siitä maalin eteen, ampuu kerran. Ampuu toisen kerran sieltä jostakin. Niemen varusteiden auto tuonne Jokipoika maaliin löytää tiensä. Ja näin kotijoukkue IPK siirtyy 2-0 johtoon. Oli kyllä hieno yksilösuoritus, sekä kiekon riisto ja itselle kiekko päätyi ja sieltä voitettu kiekko ja käy vielä punnertaan maaliin. Kyllä, katsotaan sieltä Jussi Viitanen kiekon saa, ampuu kerran ja ampuu toisen kerran ja taitapa mennä sieltä niin sanotusti putkista tuo. Toista kertaa jo tähän otteluun ylivoimalle. Katosalmi, Katosalmi ampuu siitä Huttusen syömästä ja Niemi on yllätetty kolmannen kerran. Siinä ei jää ennättänyt vanhata kuin 3 sekuntia. Ja Janne Katosalmi pistää siitä vasempaan alakulmaan. Näin kotijoukkue IPK siirtyy 3-0 johtoon. Syötteitä siinä varmasti Otto Huttunen ja kuka tuo aloituksen voittikaan IPK, olisiko Aatu Hämäläinen ollut aloittamassa, en kattonut. Kuu tuonne Muraselle ja menee aina keskialueelle saakka. Kokkola saa sitä kiekon Larinmaalta. Kokkola pistää siitä! Ai! Ei ollut kyllä Kokkolalla siinä kiekko kontrollissa. Kiekko pomppi aika pahasti, mutta sieltä vaan Tatu Kokkola iskee kilvelle yläpenttiin. Oli hieno maali. Jälleen tässä on tämä aggressiivinen karvaus pelaaminen minun mielestä niin kuin. No joo, karvaamalla niin saa aika hyvä kiekon ristossa, saa aina hyvät paikat. Kyllä, se on arvossa arvaamattomassa ollut kyllä tänä iltana. Siinä jälleen loistava kiekon ristossa Jokipoikien puolustus sinivivan tuntumassa.